Itse en ole koskaan tykännyt tuijotella sarjataulukkoa, vaan halunnut keskittyä aina siihen omaan tekemiseen. Ja sitä meille vähän niin kuin pidemmän aikaa ja siinä niin kuin näytti siltä, että se on kahden kauppa, se suora nousu. Ja muistaakseni molemmat veti sen loppukauden aika niin kuin täydet pinnat melkein kaikista peleistä. Et kyllä sitä aina välillä vähän vilkuilee, että jos nyt joku pystyisi nappaa Tepsiltä vähän pisteitä. Mutta siinä mielessä se oli ihan hyvä, että se sitten huipentui sit siihen loppuun. Että saatiin siihen sellainen aika monen thrilleri vielä sit siihen vikalle kierrokselle. Että muistan, kun ne Tepsin fanit ryntäs sinne kentälle ja tuli huutaa siihen naamaan eteen. Ja sillain, niin se oli vielä meidän kotipeli. Et jollain tasolla se söi miestä aika paljon, mutta sit jollain tasolla ties, että on niinku seuraava mahis tulee taas nopeasti. Et sillain se pitää futiksessa niinku aina ajatella, että tulee aina se seuraava peli. Aina on niinku aina tulee mahdollisuus olla parempi ja aina on niinku mahdollisuus sitten kerätä niinku kamppeet ja keskittyä sitten niihin karsintapeleihin. Et niistäkin on tullut oman uran aikana aika paljon kokemusta, että on Kotkan kanssa kerran niinku yhdet karsinat sit hävinnyt ja ne on erilaisia pelejä. Et niissä on ihan oma fiiliksensä ja ne on niinku semmosia pelejä, että tavallaan niistä on hyvä olla myös vähän kokemustakin, että itse kokeneempana pelaajana sit pystyy aina vähän rauhoittelemaan. Et se on niinku monesti, varsinkin nuoremmat pelaajat, niin ne on niinku jollain tasolla on totta kai jännitystä mukana ja semmoisia paineita. Mutta itse olen huomannut, että jos mitä enemmän löytää sellaista rentoutta, niin kyllä se pelikin sitten näyttää paremmalta. Et siinä mielessä on niinku tavallaan aika hieno tarina sitten, että kun 2017 sit ura loppui, niin se koko kausi oli semmoinen jollain tasolla tunteiden vuoristorataa. Semmoistahan se hyvä draamakin on. Muistan sen niinku euforisen tunteen, että se oli niinku jollain tasolla ties, että se vierasmaali tulee olemaan niin tärkeä. Tietysti siinäkin on peli niin paljon jäljellä, että nopeasti niinku fokus takaisin peliin, mutta kyllä siitä niinku kylmät väreet tulee vieläkin, kun miettii sitä tilannetta ja miten se niinku kehkeytyi ja jotenkin siinä oli tähdet kohillaan. Et Rasimuksen Konna antoi ihan mainion syötön siitä niinku, ja itse näin, että laitakaistaa auki, niin lähdin sitten eteneen ja sitten sain hämättyä sillä, että keskitän vasurilla, mitä niinku 99% tilanteista niinku olisi ratkaissut sillä tavalla, niin sitten päätinkin niinku hämätä ja kääntää oikealle jalalle. Et varmaan kaikki siitä sarjasta moni tietää, että ei niinku mun oikea jalka ei ole mikään hirveän maaginen, mutta sitten onnistuin sijoittaa tarpeeksi nurkkaa ja tuttu Daniel Kollar oli IFK-maalissa, niin sai ehkä vähän jotain näppejä siihen väliin, mutta ei tarpeeksi. Ja sitten se hölähti vielä niin kuin tolpan kautta sisään. Niin se oli sillai varmastikin uran tärkein maali. Ihan hieno tapa sitten siihen peliin sitten lopettaa sitten ammattilaisura. Siinä on niin kuin lastenlapsille sitten hyvä story kertoa.